Olosuhteissa Loeb joutuu tietysti miettimään, haluaako taistella voitosta tässä kilpailussa vai varmistella maalintuloa ja Citroenin merkkimestaruutta. Per-Gunnar Andersson ajoi Suzukillaan erittäin loistavan perjantaipäivän, lähtee lauantaisille erikoiskokeille siellä 3. Vänster fram över krön, höger 4 grus 50, höger 4 som öppnar över krön, east exit. Sieltä 29 ja nyt tämän erikoiskokeen jälkeen sijoitus on jo 20. Pikkuhiljaa siis 10 kärkeen on Hirvonen hivuttautumassa. Toni Gardemeister tämän erikoiskokeen 5. nopein. Hyvä! Kokonaistilanteessa sijoitus on 9, eli 1 pykälän pitäisi vielä sitten sijaa nostaa, niin 1 jämänpiste olisi jälleen tulossa. Ja Gardemeister myöskin avannut pelin lauantaina tyylikkäästi. Joo, aika vaikea oli, kun se vaihteli se keli. Et välillä tuntui, että pitää hyvin ja näytti, että nyt on jäässä ja otti pois ja pitää ja sitten seuraava mutka olikin ihan jäässä. Että vaikea oli vähän pumppujalkaa, mutta yritettiin tulla niin lujaa kuin uskalsi. Sitten Latvala hieman nopeampi, mutta kokonaistilanteessa suomalainen pitää maailmanmestarin takanaan vajaan 9 sekunnin erolla. Per-Gunnar Andersson ei pysty aamupäivän erikoiskokeella vastaamaan kärkimiesten vauhtiin. Päivähuoltoon ruotsalainen ensimmäistä VRC-kauttaan aiva Andersson menee sijalla 6. Ja Toni Gardemeister, Tomi Tuominen kaksikko Wilsonin edellä 9. Jatkuu vasen yli 6. Nyppy 120. Oikea täysmiinus sisältä, jatkuu pitkä vasen. 270. Nyppy oikea laita 100. Vasen täysmiinus yli. Aukee. Ja 9. Hae vasen, jatkuu vasen sisältä. 6. Nyppy vasen laita. 8. Pitkä oikea eri plus pidä. 4 kertaa tällä kaudella Gardemeister on keltaisen autonsa M-pisteille ajanut. Ralli vuotta 2008. Kokonaistilanteessa Latvala 8,4 sekuntia Loebin edellä. Sitten Per-Gunnar Andersson. Hyvä jo perjantaina. Nyt lauantaina hän on pudonnut 3. sijalta 6. Höger 4 halv lång. 120. Vänster 5 minus, varning, break is, höger 4 över krön 60, varning, vänster 2 över krön, en lucka. Till varning. Höger 3 1 lucka, Andersson selvittää tyylikkäästi paikan, jossa aamupäivällä kilpailun ehdoton yllätysnimi Sebastian Ogier sekä myöskin Konrad Rautenbach ajoivat ulos. Andersson tällä erikoiskokeella lopulta 10. It felt quite okay, but it's this heavy condition. You need a lot of power and some places it's slippery. But it felt okay. Unfortunately, I stalled the engine in 1 hairpin at the end, so loss of 5 seconds there maybe. Näihin mutkin pitäisi tulla Toni Gardemeisterin ja sieltä tuleekin Suzuki-kuljettaja. Taistelu viimeisestä M-piste sijasta 8. sijasta käy kovana. Gardemeister on 9 ennen tätä erikoiskoetta. Vasen 120. Huomio. Vasen K2. Oikee hidas. Jatkuu pyöreä vasen nopee. Edellisen kerran Gardemeister ajoi Walesin rallissa vuonna 2005. Sen jälkeen on jäänyt 2 vuotta väliin ja nyt sitten taas Suzukin ratissa. Erikoiskokeella 9. nopein ja kokonaistilanteessa edelleen Gardemeister pysyy M-pisteiden ulkopuolella 9. No, nyt pito oli sen verran parempi, niin, ja keli on nyt muuttunut tuosta liukkaudesta, niin vähän parempaa päin, niin ei enää riitä kulku. Per-Gunnar Andersson on menettänyt päivän aikana sijoituksensa podiumilla 3. Ruotsalainen ajaa nyt 6. ja vähän tarvittaisiin Suzukin keltaisen konepelin alle lisää hevosia, vaikkapa taalaimaa hevosia. Nimittäin 5. sija on Anderssonin paras saavutus tällä kaudella. Se tuli edellisessä kisassa Japanissa ja se olisi tietysti hyvä, jos tähän saavutukseen myöskin Hirvonen vaan hivuttautuu jo kohti M-pisteitä. On 9. edellään Toni Gardemeister ja Tomi Tuominen.
Ja kaksikon ero on minuutti ennen illan yleisöerikoiskoetta ja sunnuntaisia 4 pitkää vaikeaa erikoiskoetta. Ja yleisöerikoiskokeen nopein. Joo, tässä pieniä kommentteja, niin vähän hymyilyt. Kerro vähän, miten tää loppupäivä meni. No sanotaan, että taas se pitkä pätkä toi, mikä sitä nyt on Resolveni vai mikä, niin se meni ihan ok. Ainoastaan, että mitä oli parantunut niin paljon, että nyt tarvii voimaa niin paljon, että ruvettiin häviämään kärkiä aika paljon. Näköjään tarvitsisi tosi liukkaa kelin, että oltaisiin siellä hyvillä sijoilla, mutta ei siinä mitään. Sitten taas se toka pätkä halpeen, niin jostain syystä niin se ei oikein onnistu. Että aina puolen välin jälkeen niin hävitään tosi paljon liukkaalla. Että ehkä me liikaa poikittaan siellä jäällä ja luistelee vähän pitkiä poikin, että siinä häviää aikaa. Ja viimeinen pätkä oli ihan ok. Että... Ja aukee. Ja huomio 9, oikein nopea, jatkuu kapea silta. Siis huomio 9, oikein nopea, jatkuu kapea silta. 8, oikein eri kirraa, ei. Jatkuu vasen roiku, jatkuu vasen 8. Ja vasen lyhyt 150. Vasen jatkuu nyppy oikee 8. Oikee täys miinus pidä 9. Nyppy vasen 8. Vasen eri plus risteys loiva usko. Jatkuu oikee täys 220. Nyppy 100. Oikee 7, pitkä vasen eri, kirraa kiree. 200. No. Oikee eri loiva pidä. Jatkuu varo, pitkä vasen eri, kirraa. Ja jatkuu oikee nopea, heti vasen hidas risteys. Siis oikee nopea, heti vasen hidas risteys. Ja aukee eri. 100. Oikee eri miinus loiva. Aukee täys miinus 9. Pitkä oikee eri plus pidä. Ja vasen täys 220. Oikee eri pidä, varo kirraa. Jatkuu pitkä vasen eri. 6. Oikee jatkuu vasen 5. Oikee eri plus lyhyt kirraa usko 7. Oikee eri lyhyt kirraa aukee 4. Vasen eri pidä 3. Oikee eri miinus lyhyt sisältä kirraa. Ja vasen 4, huomio, oikee eri plus lyhyt, jarru 5, oikee K plus lyhyt, aukee. 6. Pitkä vasen eri miinus, jatkuu vasen nopea plus risteys. 100.